Lähdetään ihan fiiliksistä. Tässä on leiriä käyty matkustuspäivän jälkeen yksi kokonainen päivä ja nyt on päivä kaksi menossa täällä Abu Dhabissa ja huomenna on ensimmäinen matsi. Niin minkälainen fiilis on ollut treeneissä ja onko toi saatu ravisteltua jaloista toi matkaväsymys pois? No on ollut kyllä tosi hyvä fiilis treenissä, että päästy vetämään kaksi hyvä tasoista treeniä ja just toi matkaväsymys pois siitä, että aamu hölkäiltiin vähän ja pelattiin vähän höynää. Ja sitten iltapäivällä käytiin vähän muotoa läpi. Et. Ja tänään varmaan kanssa. Mitäs tarkkaan te tiedätte, mitä sieltä tulee vastaan tuossa ekassa matsissa? No sieltä tulee tosi taitavia, nopeita pelaajia. Et Marokko on sellainen, siellä on kuitenkin hyvä taso siitä pelaajia. Kuka sulla on kämppiksi? Simo Scrub. Mitäs te tuutte toimeen? Ihan hyvin. Meillä oli tosiaan hauska Frankfurtin reissu tuossa kauden jälkeen. Et. Ollaan kuitenkin tuttu jo tuolta nuorempien maajoukkojen kanssa, että siellä ollaan oltu yhdessä paljon. Mites tavallaan tuo hotellielämä, tällaisen sä oot ollut aikaisemminkin täällä Abu Dhabissa, tämä on aika pitkä rupeama, niin mitenkäs rankkaa se on tavallaan tällainen 9 päivän setti vetää? Tuleeko siinä hotelli kuolemaan? On se omalla tavallaan aika raskas, mutta itse tykkään nukkua, niin siinä on aika nukkukin, että se on. Mulla se kävi ihan hyvin, että kunhan on oikein niin kuin kaveri siinä huoneessa, että se auttaa tosi paljon. Lauantain iltareeneissä illan komeimmasta maalista vastasit sä. Mitäs, onko taas reenailtu noita laukauksia, kun lähti aika namu pommi sinne yläkulmaan? No, tällä kertaa kävi pieni tuuri, että ei saa just sen vedoilla. Siinä oli muutama huonompi, mutta se lähti ihan hyvin jo. Miten nämä aamajoukkuekommennukset hyödyttää pelaajaa, jos mietitään niin seurajoukkueuraa kautta pelaajan hyötyä omalle seurajoukkueelle, niin miten sä näet tämmöiset aamajoukkuekommennukset kautta sitten kovatasoiset pelit? No totta kai se niin kuin auttaa varmaan seurankin näkyvyyttä ja niin kuin pelaajankin näkyvyyttä, että varmaan niin kuin kiinnostus tulee enemmän kuin esim. Nuorempiin maajoukkueista. Minkälaisia terveisiä sulla olisi pelikavereille ja kannattajille tuonne kotipuoleen Seinäjoelle? Iloiset terveiset sinne, että toivottavasti kaikki menee siellä hyvin. Mitäs henkilökohtaisia tavoitteita sulla on tälle leirille? Päästä pelaamaan mahdollisimman paljon. Ja pelata hyvin. Meidän kerho.